Varo trauma. Me olemme saapuneet Kouvolaan. Tämä on separatistien toiminpiste, joten varautukaa tappelemaan. Ihan perus Kouvolassa tollassa. Nimenomaan. Tuttu juttu. Heko. Onks toi mies se HP-tilanteet? Täynnä. Täynnä. Juupa. Alright, gentlemen. Valmistautukaa. Kuolee. Ai. Ha! Kuinka sä oot? Älä mene mihinkään, hei! Takaisin perkele. Niko, Mitä? I'm bleeding. Doctor! Ei sun nyt mitään hätää Eipä. tossa oo. Attoo! Ota tosta vähän. Kuoleksä? Pyry on ihan kunnossa. Elämä. Ei ookaan. Ei se on vastuunaan. Ois vittu oho. Sä oot... Kuolee! Mitä huola? Joko nyt? Miksi Pyry? Pyry? Pyry vähän vuotaa. Ja ylös siitä. Täällä ei kouluteta mitään nynnyjä. No niin, hyvä. Mä menen makaa ton lääkärisänkyyn, jos on ihan fine. Ei oikein hullu juoksee puuhunkaan. Mitä sä haluat? Kiitos lääkäri. Mene nukkumaan. Mä käyn kapteenin puhuttelulta. Kop. Sisään. Otaks kuulokkeen pois? Tietysti otetaan. Moi. Moi. Mä vaan sanoa sulle, että sä oot tehnyt tosi hyvää työtä täällä laivassa. Ihan itse, et ei ois tarvinnut niinku... Nikokin oli tossa hetken aikaa poissa, mutta sä täällä teit vaan painoit kovasti työtä. Et ihan näin meidän kesken, niin... Eihän toi Niko nyt kauheasti mitä on tehnyt, on se vähän... Ihan paikalla kuuluu That sounds like backtalk. Mä en oikein hyväksy tällaista puhetta täällä. Menkää seisomaan tohon missä Pyry seisoo. Ihan samassa kohtaa. Hei. Mikä se vaan? Niko, mitä se teki mulle? Oh fuck. Äkkiä lääketupaan. Oh fuck. Diagnoosi. Jätä se rauha. Niko, sattuu. Oh. Ei se riitä. Pyry se your prayers. Se oli siinä. Ai, älä nyt, ai. Look at this dude. No mitäs nyt? Mä menen sen kanssa makaamaan. To show my respect. Noin. Nyt on, tässä on hyvä. Nyt testaa mitään. Et nyt sitä ainakaan testaa. Ei, älä heittele niitä. Se on ruokaa, älä leikki ruoalla. Mä annan tän Pyryltä. Siitä. Ei vitsi, kun mä kuolen, ai. Oh fuck. Mikäköhän saa meidät kuolee? Ei.